saatiin teiltä niin kuin julkisuuden kautta viestiä siitä, että Viherlaakson lukio-oppilaskunta toivoo tiettyjä asioita. Tietysti teillä on varmaan muitakin toiveita kuin nämä julkisuudessa esitetyt, mutta kun ne niin kohdistui meihin ja me panimme sen merkille, niin me haluamme totta kai niin kuin vuokranantaja, asiakasvuokralainen niin suhteessa kuunnella meidän asiakkaita. Ja me nyt luovutetaan oppilaskunnalle tässä pinkkikahvinkeitin, joka oli siellä listalla ihan kärkipäässä teillä. Ja nämä muut toiveet sitten niin kuin toivottavasti kyetään täyttää niin kuin, tilanteen mukaan. Kyllä. Että ole hyvä, nyt luovutan teille tämän ja sitten kahvitarpeita varmaan kerätään tässä nyt sitten. Päästä keittelemään varmaan iltapäivällä. Hyvä. Et kiitoksia tästä ja tosiaan asianomaiselle henkilölle ja oppilaskunnalle paljon tsemppiä ja hyvää kevään jatkoa. Kiitos.